Tältä näyttää perjantai, alkuilta, iltapäivä, mikä nyt onkaan juuri ja juuri on tullut hämärää tai pimeää, jos on suuri leuka täällä ja piru viekko luukku 17. En muuta kuin hauskaa viikonloppua kaikille. Hirveä nälkä, mutta ei se mitään. Viikonlopun tyyliin tänne mykkyrämajaahan se on sulkeuduttava. Vitsikö olisi jotain ruokaa? Ei ole todellista. Mikä täällä on? Ranskalainen kebbe olisi ehkä maistunut, mutta nyt kun tätä katsoo, niin kyllähän se rullakebappikin menee. Ei hitto sentään, siellä on rullakeb. Tästä kalenterista ei vielä keppejä tullutkaan. Ai vitsi, ihan tuntuu aivan lämpöisellä, ihan kuin se olisi uunituore Atlaksen rullakepu tai joku. Aletaan syömään. Sieltä se paljastuu tuttu foliokääre. Mikään lämminä, tää on jääkylmänä foliokääre sentään. Nyt on taas kusetettu rankemman kerran. Sehän on piru vielä kalja. CCCC Neipa Verhuntersilta. Mufloni. No enpä ole tämmöstäkään juonut kyllä, koska no toisaalta sikäli ihan hauska. No joo. Nälkä jäi, täytyy ilmeisesti rillata kyrsää tai jotain, mutta ihan kiva tääkin. Siinäpä sitä nyt ois, pääsee maistaa tätäkin ihmettä. Kyllä on kaikenlaista tavaraa kalenteri lykännyt mulle. Minä nyt olisin ihan oikeasti ehkä mieluummin halunnut sen rullakebabin tähän nälkään, mutta ei se mitään kai. Tää nyt menee tässä huomioon, muuten on lauantai. Mitäs se merkitsee? Ah, raikki tulee tänne. Joo. No on aika kivan makunen. Tässähän on sellainen tosi hyvä ote. Ehkä en ihan tota viidakkoa nyt löydä, mutta trooppista. Joo, just sitä. Tämä olin sanomassakin. Trooppista. Hedelmäistä ja kuivaa ja katkeraa myöskin. Tässä on oikeastaan kaikkea. Ei lainkaan huono makuna. Suosittelen maistamaan. Jos et maista tätä, niin on maistamatta. Mutta mennään taas huomisessa luukussa. Ja jos sun elämä on erittäin hankeita ja tylsää, ja haluat jo nyt etukäteen tietää, mitä tapahtuu luukussa numero 18. Niin me katsomaan. No, huominen luukku nyt ei suorastaan vielä näy, mutta jo neljältä edelliseltä vuodelta näkyy luukku 18 edelleen tuolla joulukalenterit soittolistas, niin ei se kato se sisältö ole yhtään kummempaa, että sieltä sitten vaan, mutta ei nähdä, moi.